Joo, no tästä piti vielä ottaa kyllä videota, kun tässä kohtaa on niin kaunis tommonen molske-kohta tuossa oikein niinku. Joku sija ottais vähän niinku vastaan tuossa kohtaa, niinku joku tommonen hidaste. Mahtaako olla jotain jäätä sinne juttunut tai jotain, kun just äsken tuossa meni suuria jäänpalasia tuosta virtas niinku. Tää on kos kauniin näköistä, kun virtaa noita jää niinku lohkareita täällä veden päällä niinku eteenpäin, niin en tiedä näkyykö nyt, että tuleeko mitään jäätä nyt pian sieltä vielä niinku esille, mutta toi on kyllä niinku huimea ääni tommonen. Oikein tulee mieleen niinku kun Härkänniemeen joku niinku tota Tukkijoki tai joku koskiseikkailu tai tämmönen, kun on tommonen kunnon molske tuossa. Ja käydään nyt piruttansa ihan nopeesti, jos täältä löytyis jäätä, mikä niinku virtais siinä, lipuis siinä nopsaa tota ohitteen. Mutta mä just missasin sen, mä just niinku oli pikkasen myöhässä tämän kameran kanssa, kun siinä meni kyllä sellainen valtavat jäänpalaset tota siinä veden päällä tota virtas. Nyt ihan piruuttani kattoon tänne päin, jos näyttäisi täällä olevan jäätä jossakin, niin tota täällä virtaa kyllä kauniisti. No nyt ei kyllä piruvia ei näkyvillä ole kyllä jäätä enää, mutta no ei sitä aina voi voittaa. Käydään nyt tänne sitten tipahda tonne veteen tästä, niin käydään nyt kattoos vielä tota kohtaa ja no tollasta, ja se on sitten katsottu, niin hyvää iltaa kaikille.